Joo, moi taas. Pelasin tuossa jonkun aikaa sitten about vartin pätkän tätä peliä ja siinä sitten pääsin siitä ovesta tänne puolelle. Sitä sit portista tänne puolelle. Ja niin. Ja sitten juoksin tuonne vasemmalle. Ei vielä tässä. Joo. Siis tuonne vasemmalle juoksin. Siellä tapahtui kauheita. Pelkäsin. Mutta sain sieltä avaimen, jonka avulla sitten sain täältä oven auki. Tämän oven auki sain. Ja niin. Sitten katsoin taas vähän ohjeita, koska ei olisi ikinä mieleen. Ja siis syy siihen, miksi nyt tälleen ilmoittelen asioita, on se, että jostain syystä tuo minun videon tallennusohjelmani ei ollut tallentanut ollenkaan. Noin. Aha. Sain syövän orbista. Samperi. It's almost finished. I just need more time. Et saa. Mitä? Mitä? Mä en tiedä mitä pitää tehdä taas. Mitä? Mitä ihmettä mun pitää tehdä? Tää on oikeastaan... Sanoisinko, että ei huono kustannustorjunta. It somehow fused itself into my app. Mä haluan. Oikeesti. Tahdon antaa sen tuolle makoilevalle miehelle. Hän on jo aika kuin klonkku, himoinut sitä selkeästi jo. Tonne möykkyy. Kylläpä se sykkyykin vasta. Pitääks mun lähteä täältä pois vai ei? Huh. Ai! Osuitko muhun? Täskitään. Apua. What am I supposed to do? Laatikkopaikka, ei auta. Tuosta välistä mahtuu. Ei mahdu. Ei. Jos. Mitä mun pitää tehdä? Lähteä pois.
Mihin ne boksit on kadonnut tosta? Fuck you! So fucking much fuck you. Fuck. Fuck. Mitä mun pitää tehdä? Mitä mun pitää tehdä? Mihin mun pitää juosta? Onko se ohi? En juokse sen ohi. Mitä vittu mun pitää tehdä? Mitä vittu mun pitää tehdä? Mihin mun pitää mennä? Se peti. Mun pitää mennä siitä pedin kautta. Tietenkin. Peti. Missä oli se petipaikka? Ei vittu. En mä tiedä mihin mun pitää mennä. Mä nyt kerran vielä kokeilen juosta sinne vaan mahdollisimman pitkälle, mut sit mä en enää tiedä. Ja mä vielä yhtä, missä on ne laatikot, se on mun elämäni suurin juttu nyt. Mihin mun pitää mennä? Mä en tajuu. Mut loppuu paikat. Tohon mä en voi jäädä, koska sit se monsteri käy päälle. Run for your life. No mä juoksen kun mikäkin. Ei ekasta vasta. Mä menen tosta tästä. Nyt, ei hyvä. Vaa! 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 En mä tiedä. Mä en nyt oikeesti tiedä. Tosi hämmentävää. Mä oon jo koko ajan jumissa, kun en mä tiedä mitä mun pitää tehdä. Tyhmä peli, hei. Oikeesti. En mä tonnekaan halua enää. Joo. Hei, ei mitään. Hauskaa illan jatkoa. Moi.